No niin, ola tänne. Otetaan tästä, no niin. Jaha! Hyvää päivää taas täältä korjaamolta. Jallu tässä ja kameran takana ollaan niin kuin aikaisemminkin kaikissa meidän lähetyksissä. Tällä kertaa me ollaan päätetty Olan kanssa näyttää teille, että kun tämä on raskasta työtä tämmöinen korjaahomma ja tässä iässä voi kroppa mennä todella jumiin ja niin kuin ihan kiinni, jos ei sitä huolla. Ja meillä on nyt tässä, mä siirrän tämän tuomitosta. No tässä nyt näytetään teille muutama semmoinen liike, jotka pitää niin kuin vähän paikkoja auki ja auttaa. Esimerkiksi tästä niin kuin tämä olkapäiden pyöritys on hyvä tämmöinen. Pyöritellään tällä olkapäitä näin. Kumpaakin suuntaan voi pyörittää. Se toimii sitten ihan hyvin ja se niin kuin liikuttaa tuosta. Ja sitten esimerkiksi niskaalle on hyvä, kun päätä pyörittää tällä molemmille puolille sillä varovasti, niin se antaa hyvää niskaliikettä sillä kanssa. Ja erittäin komea homma, että pistää niin kuin lattialle päin, tuosta kumartuu eteenpäin. Se on selälle kuulemma hyvä liike tällä tänne alasta. Ja tässä on tärkeää, että menee siis tuonne alas asti, että siitä on joku hyöty tällä. Ja laittaa sen tänne. Olapa poikki, Pertti. Tuu jeesä. Ei kun laita mekkäsen, mä päästän.